Ei, et ole Leena. Me katsotaan, että sä oot yksi Leena, mutta hyvältä näyttää silti. Mutta mennään hakemaan jotain, kahvia tai jotain. Mun pitää saada lisää energiaa. Ja... Me pitää vaan mennä lukemaan. Mennään johonkin siellä terassille, luetaan se kässäri ja mitä. Ja sitten Lakeuden ristissä voisi hypätä. Tässä touhuaa Zani, suomalais-ranskalainen huumoritykki, jonka ajokortissa komeileva nimi Jean-Éric Chamontin ei monelle stand-upia seuraamattomalle kerro juuri mitään. Mutta heille, jotka tämän Vesselin ovat lavalla nähneet, on tuo nimi varmasti jäänyt mieleen. Komea poika. No, tämä on parempi tapahtuma. Zanin epätavallisiin valmistautumisrutiineihin kuuluu tutustuminen keikkapaikkakuntaan ja sen ihmisiin. Kiitos. Joo, ja juttelemassa ihmisten kanssa. Mä vaan hölpöttelen, menen eri paikkoihin, menen kahviloihin ja näin. Ja käyn hakemaan energiaa sitä kaupungista. Sä lähdet heilumaan tonne ja mikä ajaa ihmisen siihen, että sitten siellä ollaan vauhdissa, jos näin voisi. No en mä tiedä, mä oon aina ollut sellainen. Se on ollut, en tiedä onko se ollut huono piirre vai hyvä piirre. Miten mä nautin niin kohdata ja en mä ole ilkeä kellekään, se ei ole mitään. Mä kehun ihmisiä ja jotain jotain hyvältä näyttää tällaista. Ja naistahan on mielettömän kauniita Suomessa. Mä saan siitä energiaa. Jos mä saan jonkun hymyyn, niin se riittää mulle. Tää nyt kuulostaa, että mä oon joku hemmetin perversi, mikä kaupungissa seikkailee, mutta ei. Ei siis ihan... Sä näet paljon ihmisiä. Mä teen ihmisten kanssa töitä. Niin mun pitää saada mä kerään reaktioita. Yksi mun kollega kertoo, että mä kerään reaktioita ja mä opin koko ajan opiskelen ihmisiä, miten ne käyttäytyy. Ja sitten mä käytän sitä hyväksi sitten lavalla. Moro! Hyvältä stand-up-koomikolta vaaditaan ihmistuntemuksen lisäksi lavalla avoimuutta ja rohkeutta laittaa itsensä peliin. Siis se menee lavalle, niin sähän oot siellä. Pitää olla oma itsensä, ei mitään rooleja. Ei täällä ole mitään perukkeja ja hauskaa partapietä, vaan mä oon Zani Chamontin, eli Zani siellä lavalla. Ei siellä näytellä mitään, vaan siellä käydään omia oivalluksia ja niistä kerrotaan millä tavalla. Herra jestas, Seinäjoella pitää muuttaa. Tää on ihan pimeetä. Moi! Stand-up-klubeilla esiinnytään harvoin yksin. Tällä kertaa illan Art Rock Café keikalle Zani saa vahvistukseksi itsensä Ismo Leikolan. Ismo. Mikä sun ylähuulessa on? No niin. Zani nimeää hyvän stand-up-koomikon edellytykseksi kyvyn uusiutua. Mitä tämä käytännössä oikein tarkoittaa? Koko aika pitää olla silleen, ja löytää joku uusi juttu. Joku tapahtuu, niin heti pitää niin merkata ylös tai nauhoittaa ja muuta, jota mä en tee. Ja kyllä mä yleensä nauhoitan puhelimeen, mutta sitten laitan ranskaisen viivalla ja näin. Ja niin kuin, siis sillä tavalla, että pitää koko aika olla valppaana, lukea, kuunnella uutisia ja jutella ihmisten kanssa. Siis koko maailma on se aihe. Koko aika tapahtuu ja pitää olla valppaana. Texasissa oli herätyskello aamulla, vai puhelin soi aamulla yöpöydällä Texasissa. Äijä vastaa, kai apuilee pöydältä 38 Special Revolver ja vastaa siihen. Stand-up-koomikot kiertävät paljon yhdessä, joten on luonnollista, että ystävyyssuhteita kehittyy. Kyllä me ollaan niinku todella hyviä ystäviä, että niinku, se on niinku mieletöntä, että se vielä sitten kun me ollaan työn kautta ja sitten vielä myös vapaa-aika, niin harvinaista, että tuollaista on. Onko tällä alalla kova kilpailu ja vaikuttaako tämä sitten näihin ystävyyssuhteisiin? No totta kai, siis vähän tämä ego homma, että onko kuinka hyvä ja tälleen näin, hyviä juttuja. Mutta mulla on vähän sellainen, että mä en osaa sille kilpailla. Että joku on hyvä, niin mä oon tosi onnellinen. Vau, siistiä. Koska jos joku menestyy ja saa enemmän näkyvyyttä, niin se on meille kaikille. Yksi stand-up-komiikan perusteeseistä on tutkia huumorin rajoja. Mun mielestä mistä vaan saisi tehdä huumoria, jos se vaan tehdään hyvin. Että ei ole olemassa mitään tabuja. Ja tässä on muuten se ehkä, että suomalainen yleisö niin, että on vähän liian varovainen. Jos mennään tosi arkaan aiheeseen, että jos on hyvä koomikko, niin kyllä se saa sen läpi. Mutta silti jo ollaan vähän jarrutellaan tietystä aiheesta ja näin. Jos on vaikka kuolemasta, niin se vähän jännittää. Mutta kyllä vaan pitää ymmärtää, että ne on vain juttuja. Hei muuten, kuka tuntee se jätkä, mikä menee tossa koko ajan? Onko se täällä se, mikä menee jollain, onko se Honda Civic, mikä Mitsubishi Colt ja siinä takapaksissa, ei ole takapaksissa, vaan se mieletön suppari. Tunteeko kukaan sitä? Violettiauto ja valkoiset kyljet. Onko se täällä se jätkä? Ei.
Mä haluan kerätä kolehdin sille, ostaa sille kartan. Chani on tällä hetkellä onnellisessa asemassa, sillä keikkaa tuntuu riittävän. Koomikko itse iloitsee stand-upin kasvaneesta kysynnästä. Vai vitsi, mitä klötyä! Tämä mikä on hienoa, että tällaiset pienemmät kaupungit ja näin ottaa tätä stand-upia. Tämä on just sitä, mistä lähtee juurista, niin kun on pieni paikka. Pitää olla hyvä ja pitää tehdä hyvin töitä periaatteessa. Ja näin. Ja nämä on ihmisiä, jotka on mahtavasti mukana. Suomessa on tällä hetkellä noin 15 itsensä pelkästään esiintymisellä elättävää koomikkoa. He ovat niin sanottu ydinryhmä, jota yhdistää vahva mielipide suomalaisen televisioviihteen tämänhetkisestä tasosta. Minkä takia niin Studio Julmahuvi toimii aikoinaan, siihen panostettiin paljon rahaa. Mutta nyt ostetaan ulkomailla, koska sitten Suomessakin niin kuin, että pelätään mitä sanotaan, sensuroidaan paljon. Mä tiedän, mulla on kavereita niin kuin, radiossa töissä ja näin, niin sensuroidaan, niin pitää hirveässä valjaissa, pelätään skandaalia ja näin. Ja, niin, nyt pitäisi ja sitten ostetaan vaikka, no mä koen Chappellea käytän esimerkkinä, kaikki tietää Dave Chappellen show. Ja siellä on aika raakaa meininkiä. Mutta se annetaan anteeksi, koska se on ulkomailta. No. Ja sitten niin kuin, aika raakoja piirrettyä South Park. Se on tosi likasta huumoria. Mutta se vaan toimii. Se on suosittu ympäri maailmaa. Niin kyllä Suomessa, meillä on taitavia stand-up-koomikoita ja on pikkuryhmiä. Suomessa pystyisi tekemään ihan samaa. Pendoliino Suomessa eikä olla aikataulussa. Tottuneesti kuuluttaa kuljettaja. Vika on moottorissa ja ratti epäkunnossa. Ja jotain ihme luntakin tippui taivaalta. Stand-up-koomikoiden mielestä painavat dollarit tulisi ennemmin käyttää kotimaisen viihteen kehittämiseen kuin ulkomaisten tuotantoyhtiöiden kirstun täyttämiseen. Ulkomailta ei tarvitse etsiä muuta kuin kehittymismallia. Kuka vittu näitä oikein päätti tilata? Niin, maailmalla niin stand-upia on mun mielestä ymmärretty käyttää hyvinkin paljon niin telkkarissa ja koomikoita ja leffoissa kaikkialle käsikirjoittajina ja muuta, mutta Suomessa ei kauheasti. Mikä siinä on, että ihmiset ei tajua? En minä tiedä. Tämä on toiminut 30 vuotta tämä formaatti, niin tehdään tätä. Jos asialla on kerran naurettu, niin jatka eteenpäin. Tämä on ihan perussääntö. Jos kaikki ymmärtäisi sen, että okei, tuolle naurettiin kerran 2 ja sitten siirrytään eteenpäin. Suomalaisen televisioviihteen alennustila on jatkunut jo pitkään. Keinot vaikuttaa tämän massakulttuuria suoltavan median tarjontaan tuntuvat olevan vähissä. No, ensin pitää kouluttaa omista kavereista tuottajia, sitten käydä salamurhaamassa kaikki nykyiset tuottajat ja sitten lähettää kaverit niitä töihin ja sitten hei! Ja sillä se ovi avautuu. Ei tässä muuta lääkettä ole, ettei me ole mitään muuta keksiä. Mitkä tekijät määrittää sen, että on hyvä taso? Sen takia, kun on hyviä koomikoita, ne ketkä uusiutuu tosi nopeasti ja se on fiksua ja yleisö tykkää. Koska me ollaan nähty koko se porukka, me ollaan ympäri Suomea kierretty. Jos sen tykkää meidän jutuista nyt, niin miksi ei tykkää sketseinä? Ja monien stand-up-koomikoiden niin läpät pystyy muuta suoraan sketsiksi. Niin jos sen kerran naurattaa lavalla ilman mitään supertehosteita, yksi kaveri kertoo sen, niin kyllä se visuaalisesti, jos laitetaan koko homma toimimaan, niin miksei naurata? Oli Naistelehdessä kysytty Jenniltä, että mihin rakastuit Kimiin, niin oikeasti luki, että Kimin mahtaviin juttuihin. Ajatelkaa, ne on tavannut silleen, moi, mä oon Kimi. Wow, mikä mies! Lähtääks minne? Sitten kun on rakastellut silleen,